Johanna Snell täällä Päijät-Hämeen liitosta. Lämpimästi tervetuloa meidän täysi kierros tekstiiliä kestävästi online-tilaisuuteen. Meillä on tosiaan linjoilla reilu 70 henkeä. Mä haluan tähän alkuun esitellä tämän tilaisuuden takana olevan upean tiimin. Eli minä kollega, meillä on korkeakoulu Villanen ja Katarina Medkova. Ja tässä on tosiaan taustalla myös 2 hanketta, eli 1,5 asteen kuntahanke ja sitten SESI-hanke. Ja näistä kuullaan ihan kohta lisää. Ja tästä mä annankin sitten puheenvuoron meidän Maarit Virtaselle, ja hän kertoo 1,5 asteen kuntahankkeesta. Ole hyvä, Maarit. Joo, kiitos Johanna, ja tosi hienoa, että olette näin runsaslukuisena paikalla. Niin mä tosiaan tähän alkuun kerron vähän tästä meidän 1,5 asteen kuntahankkeesta ja sen tuloksista ihan lyhyesti. Eli tämä 1,5 asteen kunta on tämmöinen vuoden mittainen hanke, mikä on tässä lähestymässä loppuun pikkuhiljaa. Ja me ollaan tehty sitä yhdessä Päijät-Hämeen kuntien kanssa, eli me ollaan oltu Päijät-Hämeen liitosta tässä koordinaattorina, ja sitten ollaan tehty sitä yhdessä Hartolan, Heinolan, Hollolan, Lahden, Orimattilan ja Padasjoen kanssa. Ja isompana juttuna tässä hankkeessa oli tämmöinen elämäntapakokeilu, eli meillä oli näistä kaikista osallistuvista kunnista 2-3 perhettä mukana tässä elämäntapakokeilussa. Me tehtiin yhteistyötä Lahden kaupungin ja tämmöisen Teematin kiihdyttämöhankkeen kautta, ja sitä kautta me tavoitettiin yhteensä noin 60 kotitaloutta. Ja tämän perheiden elämäntapakokeilun lisäksi me sitten haastettiin myös kunnanvaltuustoja mukaan ja kerättiin tietoa, että miten hyvin kunnissa tällä hetkellä yleensä on mahdollista että kestävä elämäntapa on entistä helpompaa. Ja tänne tietoa tässä meidän Päijät-Hämeen ilmastotiekartan valmistelussa. Tässä on nyt sitten ihan lyhyesti tämä meidän alkutilanne, eli meillä tosiaan Dematoilu laski meille näiden kaikkien osallistujien hiilijalanjäljen, ja tuossa näkyy tuossa ihan vasemmassa reunassa tuo keskiverto suomalaisen jalanjälki, mikä on 10,4 tonnia. Ja tuossa on sitten näiden meidän osallistujien jalanjäljet. Ja niin kuin tuosta näkyy, niin meillä oli varsin valveutunutta porukkaa tässä mukana. Eli osalla oli jo tosi pieni hiilijalanjälki lähtiessä. Eli tuolla harmaalla tuo tavoite vuoteen 2030, niin osa oli jo jopa siellä tavoitetasolla jo lähtiessä. Mutta hyviä vinkkejä ja ideoita sai sitten palautteen mukaan kuitenkin ihmiset, vaikka olikin jo aika hyvä taso tässä lähtiessä. Ja mitä tässä sitten tehtiin sen jälkeen, kun tuo oli laskettu kaikille tuo hiilijalanjälki, niin meillä oli tämmöisiä työpajoja, missä me tuommoisen 1,5 asteen palapelin avulla sitten jokainen kotitalous määritteli, että millä toimenpiteillä he saisivat tuon hiilijalanjälkensä tuonne kestävälle tasolle. Eli he teki tuommoisen aikajanan itselleen, mietti erilaisia toimenpiteitä, millä sitten päästään eteenpäin. Ja sitten meillä oli 3 kuukauden kokeilujakso, minkä aikana he sitten kokeilijat toteutti näitä toimenpiteitä, ja me järjestettiin myös tämmöistä yhteistä toimintaa. Oli esimerkiksi opastusta lajitteluun, sitten Marttojen kanssa järjestettiin kasvisruokailtaa, sitten oli tämmöisiä vähän vapaamuotoisempaa tapaamista. Ja sitten yksi tapaaminen meillä oli näistä tekstiiliasioista, ja se olikin semmoinen teema, mikä kiinnosti niin paljon, että sen takia päätettiin tämä lopputapahtuma järjestää samalla teemalla. Ja osallistujilla on myös semmoinen Facebook-ryhmä ja uutiskirjettä Teematin kautta, millä kannustettiin sitten tähän kokeilemaan erilaisia toimenpiteitä. Ja tässä on sitten ne kokeilun tulokset, eli tuollakin tuli ylhäällä tuo lähtötilanne ja sitten tilanne tuossa 3 kuukauden kokeilujakson jälkeen. Ja noi sai hienosti vähennettyä nuo kokeilijat hiilijalanjälkeä, eli keskimäärin 9%. Ja siinäkin mielessä oli tietysti hyvä tulos, että kun osalla se oli jo tosiaan lähtiessä varsin pieni se hiilijalanjälki. Ja sitten jotkut, kenellä oli isompi se jalanjälki, niin sai sitten tosi isojakin vähennyksiä aikaa. Ja tuosta sitten vielä laskettiin, että jos nämä kokeilijat jatkaisivat samaa rataa noin hienosti, niin he saavuttaisivat sitten sen kestävän tason silloin vuonna 2030. Eli tosi hienoja tuloksia ja positiivista palautetta saatiin, että tämä kyllä innosti ihmisiä ja ehkä uskomaan myös siihen, että omilla valinnoilla on oikeasti merkitystä. Eli kiitos, voidaan jatkaa sitten varsinaiselle aiheeseen tekstiileihin. Kiitoksia Maarit, tosi kiinnostavia tuloksia, ihan mahtavaa. Ja seuraavana vuorossa meillä olisikin sitten kestävää muotia tutkiva LAB-ammattikorkeakoulun TK-asiantuntija Anna-Riina Ruokamo. Ole hyvä.
Joo, moi kaikille. Mun nimi on Anna-Riina Ruokamo. Ja tänään puhun vastuullisesta ja kestävästä vaatesuunnittelusta. Ja aloitan tässä kertomalla ensin hieman itsestäni. Eli mun koulutustausta on taiteen maisteri ja vaatesuunnittelija ja olen tehnyt töitä aikaisemmin usean vuoden ajan eri suomalaisissa vaatealan yrityksissä. Työskennellyt pääosin suunnittelijana, mutta viimeisimmin myös vastuullisuusasiantuntijana. Ja nykyään työskentelen LAB-ammattikorkeakoulussa TKI-asiantuntijana, eli tutkimus-, kehitys- ja innovaatioasiantuntijana, muun muassa Tela-ketjuhankkeessa tuotekehityksen parissa. Ja projektipäällikkönä työskentelen myös tällaisessa KISU-hankkeessa, joka myös käsittelee kiertotalouden mukaista tuotesuunnittelua. Lisäksi mä opetan puettavan muotoilun koulutusohjelmassa ja olen opettanut siellä vastuullista muotia nyt noin 3 vuotta. Ja tässä puheenvuorossa mä käsittelen vastuullisuutta sekä vaatesuunnittelijan valtaa ja vastuuta osana kestävää ja vastuullista vaateteollisuutta. Lähdetään ensin liikkeelle tuosta sanan vastuullisuusmääritelmästä, koska se on sellainen määritelmä, mihin liittyy paljon haasteita, ja jotta me voidaan puhua tuosta vastuullisesta suunnittelusta, niin täytyy ymmärtää tavallaan se tausta siellä takana. Eli vastuullisuudessa on sellainen haaste, että se voi tarkoittaa eri asioita eri ihmisille. Tämä mielletäänkin usein arvopohjaiseksi kysymykseksi. Ja mikä sitten on ehkä tälleen yritysmaailmasta voi olla tuttua, on se, että vastuullisuuden ympärille voi muotoutua paljon viherpesua. Eli viherpesulla tarkoitetaan tämmöisiä tyhjiä lupauksia vastuullisuudesta. Se, miten kuluttajana tunnistaa viherpesun, on yleensä se, että näille vastuullisuusväittämille ei löydy mitään konkreettista pohjaa. Ja kun puhutaan vastuullisuudesta, niin on mun mielestä aina hyvä muistaa tämä sanan alkuperä. Eli vastuullisuussanahan juontaa juurensa englannin kieleen tuonne sustainability-sanaan, joka itsessään jo muodostuu 2 eri sanasta. Sustain ja ability. Ja ability to be sustained lauseena. Tämän voisi suomentaa karkeasti, että kyky ylläpitää. Sitä on vastuullisuus. Eli sinällään itse asiassa niin kuin suora käännös vastuullisuussanalle englannin kieleen on responsibility. Ja sitten taas kestävyys olisi suomen kielessä tämä varsinainen sustainability vastaava sana. Silti me puhutaan usein vastuullisuudesta nimenomaan niin kuin sustainability-sanan vastineena, mikä on jännä, että se on muotoutunut siihen. Mutta toisaalta kun puhutaan vastuullisesta vaatteesta, niin sinnehän tuleekin alle myös tämä kestävyyden määritelmät, eli myös ekologisuus, eettisyys ja sitten läpinäkyvyys. Eli nämä kaikki 3 aspektia tulisi täyttyä, kun puhutaan vastuullisesta vaatteesta. No sitten kun puhutaan vastuullisesta muodista, niin voidaan ajatella, että se on oikeastaan jo niin kuin paradoksi. Eli kun muoti edustaa semmoista nopeutta, kiihtyvyyttä, alati vaihtuvia trendejä ja vastuullisuus edustaa kuitenkin sitä pysyvyyttä, sitä kykyä ylläpitää, niin tässä on jo niin kuin syntyessään paradoksi. Eli jotkut tutkijat on sitä mieltä, että nämä niin kuin vastuullisuus ja muoti ei voi oikeastaan edes esiintyä samassa lauseessa, mutta toivotaan, että me löydetään niitä keinoja, millä tavalla me pystytään kuitenkin jollain tapaa saamaan kohtaamaan nämä sanat. Tässä on mun mielestä hyvä englanninkielinen kuvaus siitä, tai muistutus siitä oikeastaan, että kaikki mitä me tehdään, kaikella on jonkunlainen vaikutus ympäristöön. Eli kun puhutaan vaikkapa ympäristöystävällisyydestä, niin oikeastaan mitään, mitä me tehdään ja tuotetaan, ei ole varsinaisesti ystävällistä ympäristölle. Eli näin ollen niin kuin kaikella on se vaikutus. Ja näin ollen myös jokaisella vaatesuunnittelijalla on vaikutus, ja toki se sitten on sen vaatesuunnittelijan vastuulla, että onko se vaikutus positiivinen vai onko se negatiivinen. Ja totta kai pyritään niin kuin pienentämään niitä negatiivisia vaikutuksia ja lisäämään sitten taas niitä positiivisia. Ja mä ajattelen sitä sillä tavalla, että jokaisella suunnittelijalla on valtaa. Myöskin se, että meillä on suunnittelijoina on vastuuta, mutta sitten se valta, että nämä on hyvä muistaa, kuinka suuri se vastuu ja valta oikeastaan onkaan.
Sitten mennään lyhyesti tämmöisen shokki-uutisoinnin maailmaan. Nämä on varmaan teille monelle tuttuja otsikoita muutaman viime vuoden ajalta. Eli pikamuoti elää nyt valtakauttaan ja vaikka me tiedetään jo paljon asioita pikamuodin haitallisuudesta, niin silti meidän kulutus on tällä hetkellä varmaan kovempaa, mitä se on koskaan ollut ja nopeampaa. Ja sitten samaten kun kulutus on semmoista kiihtyvää, niin samoin myös tämä tuotanto kiihtyy. Ja tämä on johtanut siihen, että esimerkiksi useat yritykset polttaa sitä niiden myymättä jäänyttä varastoa. Ja näitä yrityksiä on yleensä ollut tämmöiset suuret muotiketjut, luksusmuotiketjut kuten Burberry ja sitten pikamuotiketjuista esimerkkinä H&M. Ja tällä polttamisella puolestaan sitten saatetaan varjella sitä brändin arvoa, että ainakin nämä luksusmuotitalot on sanonut, että he haluaa varjella nimenomaan sitä brändiä ja sitä imagoa siellä. Ja sitten taas toisaalta voisin kyllä kuvitella, että esimerkiksi Hennessin kaltaisella ketjulla varmasti myös tämmöiset varastoinnin haasteet on niin kuin siellä polttamisen taustalla. Mutta tämähän on erittäinkin kestämätön systeemi. Mutta jotta me voidaan puhua siitä vastuullisuudesta ja vastuullisesta suunnittelemisesta, meidän pitää ymmärtää myös tätä pikamuotia ja sen syntyä, jotta me voidaan hidastaa. Pikamuoti on ilmiönä verrattavissa pikaruokaan. Se perustuu samanlaiseen nopeuden ja volyymin periaatteeseen. Ja teollinen vallankumous on aikanaan mahdollistanut tämän pikamuodin synnyn ja demokratisoinut muodin. Toisaalta sitten taas jotkut historioitsijat jopa uskoo, että teollinen vallankumous olisi syntynyt nimenomaan tähän rajusti kasvavaan kysyntään. Eli tässä on vähän eri näkemyksiä, että kumpi oli ensin. Joka tapauksessa tämä kuluttaminen on lähtenyt huimaan nousuun ja se on sitten kiihtynyt niin kuin vuosikymmenen toisensa jälkeen, eikä vieläkään näytä merkkejä laantumisesta. Mutta itse asiassa meillä on ollut tuossa 90-luvulla tämmöinen lyhyt hitaan muodin kausi. Silloin useat suuryritykset jäi kiinni lapsityövoiman käytöstä ja tällöin on käynnistynyt keskustelu sitten muodin tuotantoketjujen heikoista työoloista. Tämä näkyy 90-luvulla sillä tavalla myös, että jotkut brändit tarttui tähän sillä tavalla ehkä markkinointimielessä, ehkä myös aidoilla teoilla, mutta tämä jäi hyvinkin pieneksi liikkeeksi. Ja sinänsä tämä on niin kuin kiinnostava ilmiö, että tästä on puhuttu näin kauan ja silti muodin systeemi on säilynyt yhä samana, mutta vielä yhä nopeampana ja pikamuoti edelleen elää tätä valtakauttaan. No kun me lähdetään suunnittelemaan vastuullisesti, niin meidän täytyy ymmärtää kuluttamista. Eli kulutetaanko me halusta vai tarpeesta ja näin ollen suunnitellaanko me sinne haluun vai tarpeeseen. Ja kun puhutaan kuluttamisesta, niin tulee ymmärtää, että kuluttamiseen liittyy paljon tunteita. Eli tunteet yleensä ohjaa paljon meidän kuluttamista. Tässä voi mennä silloin sekaisin se, että halutaanko me jotain tuotetta vai tarvitaanko me jotain tuotetta. Ja tätä osalta on ylläpitänyt sellainen nyt hyvinkin vanhanaikainen näkemys siitä, että esimerkiksi muotilehdissä tai muotiblogeissa toistetaan tällaista must have-tuotteita. Eli nimenomaan sit menee sekaisin se, että mitä me oikeasti halutaan ja miten me tarvitaan ja mitä me halutaan. Eli tämä halu yleensä juontaa juurensa siihen, että halutaan ilmaista itseä ja päivittää ja muunnella tyyliä jatkuvasti. Se, miten suunnittelijat voi tähän reagoida, on se, että meidän täytyy miettiä, että kuinka me luotaisiin uutta ilman, että koko ajan täytyy päivittää. Tämä voi tarkoittaa, useimmiten puhutaan ajattomasta designista, mutta mä haluan tähän nostaa myös muunneltavan designin. Eli se kuitenkin, että se tuote palvelee siinä käyttötarkoituksessa mahdollisimman hyvin, mahdollisimman pitkään. Ja muotoilun avulla voi myös luoda tämmöisiä uusia käytösmalleja. Eli sillä tavalla sen muotoilun avulla ja niiden suunniteltujen tuotteiden avulla voi lähettää tällaisia sanattomia viestejä sille loppukäyttäjälle. Erilaisia asioita, mitkä vaikka lisää sen tuotteen arvostamista ja sitä kautta vaikkapa huoltamista. Ja sitten suunnittelija voi miettiä myös siinä suunnittelussa se, että se tuote on suunniteltu vaikka sillä tavalla, että se palvelee uusien konseptien ja palveluiden syntyjä.
Nykyisessä elinkaarimallissa puhutaan tällaisesta lineaarisesta mallista, jossa tuotetaan materiaali, siitä materiaalista suunnitellaan, tuotetaan ja sitten myydään, käytetään ja lopulta heitetään pois. Eli tällä on selkeä alku- ja loppupää ja siihen se jää. Mutta kun puhutaan kiertotalouden mukaisesta mallista, niin itse asiassa suunnittelija on silloin tuolla ihan keskiössä ja suunnittelijan vastuulla olisi miettiä jokaista näitä elinkaaren vaihetta siinä suunnitteluvaiheessa. Eli että suunnittelijan täytyy miettiä just se, että se käyttö, mutta myöskin uudelleenkäyttö, miten se tuote kierrätetään, miten sitten vaikka tapahtuu sellainen tuotanto, jossa tuotetaan sieltä vaikka vanhasta materiaalista, että uudelleen valmistetaan siitä uudesta materiaalista jotain uutta. Eli se, että me päästään tällaiseen niin kuin, ympyrään ja kehään, jossa tämä suunnittelu on keskiössä ja ikään kuin hallitsee näitä kaikkia osa-alueita. Ja yksi erittäin tärkeä aihe, mitä suunnittelija joutuu pohtimaan, on käytön huomioiminen. Eli itse asiassa siinä valtaosa vaatteen ympäristövaikutuksista aiheutuu siellä käytön aikana. Tähän kuuluu sitten vaatteen pesu, kuivausrumun käyttö, silittäminen muun muassa. Eli näillä kaikilla nämä vaikuttaa merkittävästi energiaa ja veden käyttöön, kemikaalien käyttöön ja sitten esimerkiksi synteettisten kuitujen pesussa mikromuovien irtoamiseen. Ja vaikka tekstiilijätettä syntyy merkittäviä määriä siellä vaatteen tuotantoprosessin alkuvaiheessa, syntyy leikkuujätettä, mutta kuitenkin tämmöinen myös hyvin suunniteltu laadukas vaate voi muuttua aika nopeastikin tekstiilijätteeksi, mikäli sitä huoletaan väärin, eli pestään vaikka liian tiheästi tai sitä ei korjata tai huoleta sitä tuotetta. Ja suunnittelijan tuleekin ymmärtää näitä erilaisia tapoja käyttää pestä, huoltaa ja pois heittää vaatteita, sillä jokaisella meistä on omat rutiinit ja käytösmallit näiden vaatteiden huollon suhteen. Ja tämä onkin sellainen vaihe, mitä suunnittelijan tulee huomioida erityisen tarkasti. Ja suunnittelijalla on myös mahdollisuus vaikuttaa just tänne käytön rutiineihin sillä huolellisella suunnitteluprosessilla. Tähän vielä on koonnut tällaisen vastuullisen suunnittelun muistilistan, eli ne, mitkä on niitä tärkeimpiä asioita siellä suunnittelijan työpöydällä. Eli se, että me ensinnäkin suunnitellaan tarpeeseen. Vastuullinen suunnittelu on aina ongelmanratkaisua, eli minkä ongelman tämä tuote ratkaisee ja mikä sitä suunnittelua ohjaa. Perinteisesti se on ollut esteettisyys tai sitten funktio esimerkiksi. Harvemmin ehkä nykyään tarve. Eli parhaimmillaanhan nämä kaikki yhdistyy siinä toimivassa hyvässä tuotteessa ja totta kai näiden lisäksi myös vastuulliset arvot. Lisäksi just tämä käyttötarkoituksen huomioiminen on erityisen tärkeää, että se tuote palvelee juuri siinä käyttötarkoituksessa optimaalisesti. Vaatteen koko elinkaaren huomioiminen, mistä äsken puhuinkin, esimerkiksi kierrätettävyys on sellainen asia, mikä on suunnittelijan käsissä pitkälti, eli 80% tuotteen kierrätettävyydestä ratkaistaan siellä tuotesuunnittelijan pöydällä. Eli just vaikka materiaalivalinnoilla ja sillä, että minkälaisia komponentteja siinä tuotteissa on, vetoketjuja, nappeja, neppareita, tarranauhoja, niin nämä kaikki vaikuttaa siihen, että kuinka helppo se tuote on kierrättää sitten siellä elinkaaren loppupäässä. Ja kierrätettävyydellä tietenkin sitten tähdätään siihen, että saadaan hyödynnettyä se käytössä ollut materiaali uusiin tuotteisiin. Eli pystyttäisiin vähän poistumaan siitä, että käytetään pelkästään näitä neitseellisiä raaka-aineita siellä tuotannossa. Ja tosiaan suunnittelijalla on mittava vaikutus tuotteen ympäristövaikutuksiin aina sieltä tuotannosta käyttöön, uudelleenkäyttöön ja lopulta sen kierrättämiseen ja jatkojalostukseen. Tässä tämä, kiitos. Sitten siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Eli vastuullisuusasiantuntija Maija Lumme Eetti ry:stä kertoo meille vaateteollisuuden haasteista. Ole hyvä, Maija. No niin, hei vaan kaikille. Mä oon Eettisen kaupan puolesta ry:stä Maija Lumme ja Eettihän on tämmöinen kansalaisjärjestö tai jopa kansanliike, jossa halutaan lisätä tietoisuutta sekä ihan meidän yksilöiden kuluttajien vastuullisuusasioissa, sitten vaikuttaa yrityksiin ja myös
päätöksentekoon. Ja jos pikamuodin tulevaisuutta miettii, niin siihenhän ei onneksi vaikuta vaan kuluttajien valinnat, vaan myös lainsäädännöllä on siihen vaikutusta. Ja EU-tasolla tähän pikamuodin ongelmallisuuteen on kyllä myös havahduttu, ja siihen haluttaisiin nyt sitten tässä uudessa EU:n kiertotalousohjelmassa myös panostaa, että tämmöinen tuottajavastuu, niin sanottu laajennettu tuottajavastuu, voisi tulla ehkä osaksi sitten vaateteollisuuttakin, eli että sillä vaatteen valmistajalla on vastuu sitten myös siitä vaatteen elinkaaren loppupäästä niin, että siitä ei syntyiskään semmoista jätettä tuon Anna-Riinankin tämän niin kuin lineaarisen mallin mukaan, vaan että se otettaisiin huomioon jo lakisääteisesti siellä suunnittelupöydällä, että mitä sille tapahtuu. Ja jos Anna-Riina puhuu nyt tästä niin kuin suunnittelukysymyksestä, niin mä puhun ehkä sitten nyt enemmän siitä, että kun ihminen, tavallinen kuluttaja, joka ottaa minkä tahansa tuotteen, nyt vaatteista tai kengistä vaikka puhutaan, niin käteensä kaupassa ja miettii, että mistä tämä tulee, miten tämä on tehty, niin mitä asioita siinä kannattaisi ottaa huomioon ja mitä me ylipäänsä voidaan tietää. Niin kuin Anna-Riinakin sanoi, niin kaikkeen tuotantoon liittyy vaikutuksia, ja tässä mulla on tämmöinen niin kuin kauhein mahdollinen skenaario taustakuvana, eli 7 vuotta sitten romahtanut Rana Plazan tehdas rakennus Bangladesissa onnettomuudessa kuoli yli 1100 vaatetyöntekijää, jotka valmisti länsimaisille brändeille vaatteita, ja tämä sitten räätteli sekä kuluttajat että yritykset että päätöksentekijät siihen tietoisuuteen, että näitä ihmisoikeusongelmia on aika paljonkin vaatetuotannossa ja näihin pitäisi nyt sitten puuttua. Mutta ihmisoikeusongelmat ei ole ainoat ongelmat, vaan myös ympäristö- ja ilmastovaikutukset on vaateteollisuudella erittäin suuret. Vaateteollisuuden ilmastovaikutusten arvioidaan olevan jopa suuremmat kuin lento- ja laivaliikenteen yhteensä. Tällä hetkellä tietysti lentämisen päästöt on vähentynyt, mutta valtavista päästöistä puhutaan, ja se liittyy isolta osin juuri tähän pikamuoti-ilmiöön, että vaatteita tuotetaan tarpeettoman paljon ja sitten niitä poltetaan. Ja mistä ne ilmastovaikutukset syntyy, on tietenkin se, että näitä tehtaita tai näiden niin kuin isojen tuotantomaiden energiapolitiikka ei ole kestävää. Eli esimerkiksi Kiinassa, mistä tulee valtaosa tai valtavan paljon myös suomalaisten käyttämiä vaatteita, niin paljon fossiilisilla tehtaat käy. Ympäristövaikutukset liittyy tietenkin materiaaleihin, mitä raaka-aineita käytetään. Puuvilla, hyvin kemikaali-vesi-intensiivinen viljely ja sitten myös näihin niin kuin tuotantovaiheen vaikutuksiin, eli minkälaisia kemikaaleja käytetään, ja sitten pitää aina ottaa huomioon se, että esimerkiksi jos yritys kertoo, että noudatetaan jotain EU-lainsäädäntöä, esimerkiksi tämmöistä REACH-lainsäädäntöä, niin se tarkoittaa sitä, että siinä meille tuodussa vaatteessa ei saa olla niitä kemikaaleja, mutta meidän pitäisi myös muistaa, että ne juomavedet siellä tuotantomaassa ja niiden ihmisten terveys siellä tuotantomaassa pitäisi ottaa huomioon. Ja ihmisoikeuksien kannalta niin yksi isoimpia huolia on toimeentulo, eli työntekijät ei välttämättä tule toimeen omalla työllään, ja se on mittava ongelma. No sitten mulla on tämmöinen tosielämän keissi. Eetillä on Instagramissa superaktiivisia seuraajia. Me ollaan siellä eetti_ry nimellä, ja meiltä kysellään aina paljon, että mistä tämä tulee tai onko tämä vastuullinen. Ja eilen vastasin eräälle henkilölle tämmöiseen Flattered-merkkisten kenkien kysymykseen, ja sitten kävin siis brändin nettisivuilla katsomassa, että mitä ne kertoo, ja nyt mä kerron tämän teille sen takia, että tässä niin kuin korostuu mun mielestä hyvin se, miten yritykset käyttää niitä imartelevia asioita viestiäkseen omasta toiminnastaan, eikä kerro sitten niitä negatiivisia juttuja, ja tämä on ehkä semmoinen trendi, minkä mä toivon tulevaisuudessa vielä vahvistuvan, että kerrotaan myös niistä vaikutuksista, negatiivisista vaikutuksista ja siitä, että minkälaista työtä niiden parissa tehdään. No, tämä kenkämerkki kertoi
että ne tekee käsityönä, kengät tehdään käsityönä Espanjassa, ja käyttävät kasviparkittuja nahkoja ja kromiparkittuja nahkoja. Ja sitten se, että Espanjassa tuotetaan, niin se on ympäristö- ja ihmisoikeusnäkökulmasta ihan ok. Siellä on EU-lainsäädäntöä ja niin kuin palkoilla ihmiset tulee jotenkuten ainakin toimeen, että puhutaan niin kuin ihan hyvästä tuotantomaasta, mutta sitten kun mennään sinne ketjuun syvemmälle, eli tutkitaan sitä nahkaa, niin tämä yritys ei kerrokaan, että mistä se nahka tulee. Ja kun ne kertoo, että osa siitä niiden käyttämästä materiaalista on kromiparkittua, niin sitten meillä herää kysymys siitä, että missä oloissa se kromiparkitseminen tehdään, mistä se nahka tulee. Ja siihen liittyy tai voi liittyä vakavia ihmisoikeusympäristöongelmia. Eli tässä tilanteessa kuluttajalle voi tulla sellainen mielikuva, että ahaa, Espanjassa tehdään ja oli kivaa sustainability-sivustoa ja kerrotaan muutamia mukavia positiivisia juttuja, mutta sitten tälleen niin kuin vastuullisuus nörtin näkökulmasta jää erittäin isoja kysymyksiä siitä, että mikä on se niin kuin koko ketju, mistä se tulee ja miten se on huolehdittu, että siellä nämä niin kuin ihmisoikeudet toteutuu. Nostan tämän esimerkin siksikin, että ne vakavimmat ongelmat tällä hetkellä on juurikin siellä ketjun alkupäässä. Et jos puhutaan suomalaisesta tuotannosta, niin se ei tarkoita, että se olisi välttämättä vastuullista. Siellä voi olla isoja ongelmia raaka-aineiden tuotannon kohdalla esimerkiksi. Ja tämä on semmoinen, mitä mä aina yrityksillekin niin kun sanon, että kertokaa niistä haasteista. Tässä maailmassa kukaan ei toimi täydellisen vastuullisesti, ja vastuullisuus tarkoittaa ensisijaisesti sitä, että yritys on ottanut huomioon näitä asioita, ne on miettinyt omat vaikutuksensa sekä ilmastoympäristö- että ihmisoikeusnäkökulmasta ja tehneet suunnitelmat tai jo käynnistäneet prosesseja sen osalta, että miten nämä niin kuin asiat saataisiin kuntoon. Tällä hetkellähän suomalaiset ostavat siis eniten vaatteita Prismasta, Sittarista, H&M:stä, Zalandosta ja Tokmannilta. Ja nämä ei siis tarkoita sitä, että suomalaiset ostaisi vastuullisesti tai vastuuttomasti. Kaikista näistä voi saada kestäviä vaatteita, jotka siis erityisesti ilmastonäkökulmasta on se aina se niin kuin hyvä vaihtoehto, että mitä pidempään sä pidät sitä vaatetta, niin sen kestävämpi se on. Mutta mä sanoisin, että mistä tahansa näistä voi ostaa myös semmoisen vaatteen, jonka tekijä ei ole saanut elämiseen riittävää palkkaa, joka on valmistettu raaka-aineesta, joka ei ole kestävästi tuotettua, ja että sen kestävyydestähän sitten taas ei voi kertoa etukäteen mitään ennen kuin sä oot sitä käyttänyt ja pessy, ellei sitten yritys esimerkiksi tarjoa korjauspalveluja ja takuuta vaikka käytöstä. Eli siis paljon on harmaan sävyjä, ja tämä onkin niin kuin tällä hetkellä kuluttajalle hyvin, hyvin hankalaa arvioida sitä, että mikä on vastuullista ja mikä ei. No mitä meidän pitäisi tehdä enemmän? Meidän pitäisi saada ensinnäkin se niin kuin koko lineaarinen ajattelutapa muuttumaan, rajusti kasvattaa kestävien raaka-aineiden määrää, ja kun mä puhun kestävistä raaka-aineista, niin tarkoitan paljon kierrätettyä raaka-ainetta, ja niin kuin tavallaan se neitseellisen korvaaminen vaikka luomulla, jos puhutaan puuvillasta, niin ei varsinaisesti ole mikään kauhean kestävä vaihtoehto. Se voi olla vähän parempi, ja se voi olla myös niin kuin vaikkapa pienviljelijän näkökulmasta erittäin tärkeä toimeentulon lähde. Elämiseen riittävät palkat on sellainen asia, mitä tällä hetkellä me tehdään semmoisessa EU-projektissa. Ollaan lanseeraamassa kesäkuussa semmoista työkalua, joka linkittää brändit ja tehdastason palkat yhteen ja koittaa tehdä läpinäkyvämmäksi sitä tuotantoketjua niin kuin siitä palkkausnäkökulmasta, koska siis tiedämme, että esimerkiksi EU-alueella on tuotantomaita, joissa ihmiset eivät tule toimeen omalla palkallaan. Ja kun mä tarkoitan, että ei tule toimeen palkallaan, niin se ei ole semmoista toimeentulottomuutta, että ei voisi shoppailla kivoja juttuja tai mennä ulkomaan lomille, vai ei kerta kaikkiaan niin kuin riitä perustarpeiden tyydyttämiseen. No, kemikaaleihin, työturvallisuuteen, päästöihin pitäisi
kaikkien yritysten satsata ja panostaa. Ja vielä tähän läpinäkyvyyteen ja vastuulliseen viestintään, koska nykyään nähdään niin paljon tämmöisiä epämääräisiä lupauksia. No, yksittäisen kuluttajan vinkkelistä sitten aina vaan niin kuin tarpeeseen ostettu voi olla vastuullista. Mun mielestä hyvä esimerkki on kangaskassi. Et jos on joku niin kuin superkestävistä raaka-aineista valmistettu kangaskassi, mutta sulla on jo 20 kangaskassia kotona, niin ei se tavallaan se tuotannon vastuullisuus siitä kangaskassista tee enää vastuullista oikeastaan, koska meillä on yli tarpeen. Me tuotetaan jokainen keskimäärin noin 13 kiloa tekstiilijätettä vuodessa, ja se pääasiassa tällä hetkellä poltetaan, eli tämä niin kuin kokonaiskuva pitäisi aina muistaa, eikä vaan ajatella sitä yksittäisen vaatteen tuotantoa. No, me voidaan vaikuttaa sillä lailla, että me tuetaan omilla valinnoilla sellaisia toimijoita, jotka toimii läpinäkyvämmin ja pyrkii parempaan, ja sitten tietenkin me ollaan myös päätöksentekijöitä, eli me haluttaisiin semmoista lainsäädäntöä, joka velvoittaa yritykset esimerkiksi kunnioittamaan ihmisoikeuksia, ja sellaista nyt on sekä Suomen että EU-tasolla tapahtumassa hitaasti, mutta varmasti. Kiitoksia. Kiitos Maija herättelevästä puheenvuorosta. Tässä on vähän jokaiselle taas pohdittavaa. Sitten meillä aikataulu rientää ja me annetaan seuraavaksi puheenvuoro yrittäjä Anna-Mari Niutaselle. Hän pohtii, voiko vaatebisnes olla vastuullista. Ole hyvä, Anna-Mari. Haluaisin aloittaa tänään kysymällä, voiko vaatebrändi olla vastuullinen ja voiko kannattava bisnes perustua siihen, että kannustamme ihmisiä ostamaan vähemmän ja tarpeeseen. Näitä asioita me olemme nyt Nepralla pohtineet viimeisen 5 vuoden ajan. Ennen kuin mennään tarkemmin Nepran tarinaan, brändiin ja meidän vastuullisuusajatteluun, esittelen vielä lyhyesti meidät Nepran takana. Minun nimeni on Anna-Mari Niutanen ja olen toinen Nepran perustajista. Vastaan meillä liiketoiminnan kehittämisestä, taloussuunnittelusta, sisällöistä ja kumppanuuksista. Kuvassa vasemmalla Essi Enqvist, Nepran toinen perustaja. Hän vastaa muun muassa tuotesuunnittelusta, kaavoituksesta, tuotannosta ja logistiikasta. Ja kuvassa oikealla on Elsa Alfors, ja hän vastaa meillä muun muassa markkinoinnista, myynnistä, niiden strategioista, sisällöistä ja yhteistyöstä. Idea Neprasta syntyi helmikuussa 2015, kun olin vasta valmistunut Lahden ammattikorkeakoulusta. Olin asunut noin 1,5 vuotta Saksassa ja harrastin intohimoisesti crossfittiä. Mietin kuumeisesti, miten mä voisin yhdistää nämä 2 kotimaatani, harrastukseni ja kiinnostukseni vastuullisuuteen. Visio kehittyi vähitellen, kun huomasin, etten löytänyt vastuullisesti tuotettuja urheiluvaatteita omaan harrastukseeni, enkä kyllä löytänyt työpaikkaakaan. Minulla ei ollut aikaisempaa vaatealan osaamista tai verkostoja. Taustatyötä tehdessä huomasin kuitenkin, että ideassa on potentiaalia ja ymmärsin samalla, etten pystyisi tähän projektiin yksin. Otin yhteyttä Lahden ammattikorkeakoulun yrittäjyysopettajaani, joka välitti viestiä sitten eteenpäin tekstiilipuolelle. Essi oli ainoa, joka viestiini vastasi. Ja toukokuussa 2015 aloitimme yhteisen projektimme. Emme tunteneet toisiamme etukäteen, mutta yhteinen visio urheiluvaatebrändistä on yhdistänyt meitä heti alusta asti. Halusimme tuottaa istuvia, ajattomia, kestäviä urheiluvaatteita, jotka olisi tuotettu läpinäkyvästi ja eettisesti. Lisäksi olemme alusta asti halunneet puuttua kestämättömiin tapoihimme kuluttaa. Marraskuussa 2015 perustimme Nepran. Olemme tunteneet Essin kanssa vasta 0,5 vuotta. Yrityksen perustaminen tuntemattomien kesken ei tietenkään ole haasteetonta ja etenimmekin hyvin hitaasti. Olimme vasta valmistuneita ja meillä ei ollut sen suurempaa kokemusta työnteosta kuin kokemusta etätyöstäkään. Nimittäin Nepra on rakennettu noin 90% etänä kotitoimistoista käsin. Uskomme, että yhteisen vision ansiosta olemme päässeet näin pitkälle. Ja tänä vuonna maaliskuussa saavutimme pienelle yritykselle tärkeän virstanpylvään, kun palkkasimme ensimmäisen työntekijämme. Ja Elsa aloitti liiketoiminnan markkinoinnin ja myynnin kehittämisen parissa. No millaista brändiä olemme sitten rakentaneet viimeiset 5 vuotta? Nepra on hyvän mielen urheiluvaatemerkki Lahdesta. Brändin keskiössä ovat istuvat ja käytännölliset vaatteet, pehmeät ja laadukkaat materiaalit, ajattomuus ja sesongittomuus.
Lisäksi haluamme tuottaa vaatteemme läpinäkyvästi ja eettisesti. Urheiluvaatemallistomme Essi suunnittelee Hämeenlinnassa. Kaikki tuotteet tuotetaan Virossa Tallinnassa ja kankaat tulevat Pohjois-Italiasta. Kankailla on Ökotex-sertifikaatti, joka tarkoittaa sitä, että haitallisia kemikaaleja ei ole käytetty. Valitsemme aina kierrätysmateriaaleja kuin se on mahdollista. Haluamme pitää tuotantomme lähellä ja välimatkat pieninä. Tällä hetkellä pystymme selvittämään tuotteemme alkuperän kankaan valmistuksesta tuotantoon ja kierrätysmateriaalit pidemmälle myös kuitutasolle. Vapaa-ajan mallistomme teemme yhteistyössä Pure Wastin kanssa. Tällä helsinkiläisellä yrityksellä on omat fasiliteetit Intiassa ja heidän toimintansa perustuu 100% kierrätysmateriaalien valmistukseen ja niistä tehtyihin tuotteisiin. He eivät käytä tuotannossaan kemikaaleja eikä tuotteita värjätä. Nepran ja meidän missio on muuttaa koko toimialaa vastuullisemmaksi ja toimia samalla esimerkkinä. Haluamme myös muuttaa kulutuskäyttäytymistä vastuullisempaan suuntaan. Voiko vaatebrändi sitten olla vastuullinen? Kun perustimme Nepran vuonna 2015, aika harva puhui vastuullisuudesta, etenkään urheiluvaatepuolella. Olimme alusta asti vakuuttuneita visiostamme ja silti samalla epäilimme, voimmeko kannustaa asiakkaitamme ostamaan vähemmän ja vain tarpeeseen ja silti saada työstämme joskus palkkaa. Pohjatyö on todella vienyt aikaa ja palkkaa ei nostettu ensimmäiseen 2 vuoteen. Uskomme kuitenkin, että tämä pioneerityö on tehnyt Neprasta vahvan ja luonut pohjaa kannattavalle ja kestävälle pitkäikäiselle liiketoiminnalle. Vastuullisuus Nepralle on sekä toimintamme ydin ja lähtökohta, mutta samalla myös suurin ristiriita. Vastuullisuus ei ole erillinen strategia, vaan se on mukana päätöksenteossamme ihan päivittäin. Samalla me olemme osa teollisuutta, joka saastuttaa enemmän kuin lento- ja laivaliikenne yhteensä. Uskomme, että nämä tosiasiat on hyväksyttävä. Me emme tule koskaan olemaan täydellisiä. Uuden vaatteen valmistaminen tuottaa aina päästöjä, oli valmistusmaa tai materiaali mikä tahansa. Vaatteilla on kuitenkin merkitystä, eikä niitä pitäisi tuottaa muiden ihmisten tai ympäristön kustannuksella. Tästä syystä me Nepralla uskomme vaatteisiin, jotka tukevat kokonaisvaltaista hyvinvointia, ovat ajattomia ja kestävät sekä aikaa että käyttöä. Lisäksi vaatteet tulee valmistaa vastuullisesti. Voimme kulloisessakin tilanteessa toimia niin vastuullisesti kuin niillä tietotaidoilla sillä hetkellä osaamme ja voimme jatkuvasti kehittää liiketoimintamme vastuullisemmaksi. Ekologisinta olisi olla ostamatta mitään tai tuottamatta mitään tai ostaa aina käytettyä. Uskomme silti vahvasti, että toiseksi paras vaihtoehto on tuottaa ja kuluttaa niin eettisesti ja ekologisesti kuin mahdollista. Tähän me Nepralla tarjoamme myös ratkaisuja. Kiitos. Kiitoksia Anna-Maria tosi mielenkiintoisesta yrittäjätarinasta. Ja meillä on tosi mahtavasti porukkaa linjalla. Tällä hetkellä 114 osallistujaa. Kiitos teille kaikille tässä vaiheessa. Aivan huikeeta. Miten nauttia muodista ja saada enemmän vaihtoehtoja itselleen kestävästi kuluttaen? Tämä meille paljastaa Soile-Maria Linnemäki Vaatepuu-yrityksestä. Ole hyvä, Soile-Maria. Moi munkin puolesta kaikille ja ollut tosi kiinnostavia puheenvuoroja tähän asti. Kiitos Maijalle, Anna-Riinalle ja Anna-Maijalle ja huipulle tiimille, ketkä tämän webinaarin on järjestänyt kunnialla mukana. Mun nimi on siis Soile-Maria Linnemäki ja mä oon vuonna 2013 perustanut vaatelainaamo Vaatepuun. Ja sitten myöhemmin me ollaan kehitetty tämän vaatelainaamo-konseptin ympärille muita kestävää pukeutumista tukevia palveluita, tavoitteena tukea vielä entistä kokonaisvaltaisemmin sitä asiakasta, joka haluaa vastuullisempaan suuntaan. Tämä yritys syntyi puhtaasti halusta tehdä jotain ympäristön eteen. Koen mun tulokulma tähän tämmöiset ehkä maailmanparantajapuolelta. Mulla ei ole tekstiilialan taustaa, mutta olen oppinut tosi paljon matkan varrelta. Lyhkäisesti mikä Vaatepuu on, kuten mä sanoin, että me ollaan lähdetty kehittämään sen vaatelainaamo-konseptin ympärille vähän palveluita, mutta tämä koko pukeutumispalvelu perustuu tähän vaatelainaamo-konseptin ympärille. Ja me ollaan vaatelainaamo-ketju, me toimitaan tällä hetkellä 5 eri kaupungissa ympäri Suomea. Kotipaikka on Järvenpäässä
Sitten Helsingissä ja Tampereella on omat toimipisteet. Turussa Eco Local Market pyörittää meidän toimipistettä ja Jyväskylässä Koto Design Market. Sitten meillä on second hand kauppapaikka Järvenpäässä. Sitten me ollaan alettu myymään tämmöisiä vastuullisia perusvaatteita. Ollaan pieniä myymäläosastoita rakennettu. Ollaan haluttu auttaa niitä meidän lainaamon asiakkaita rakentaa myös sellaista vastuullista sitä omaa vaatekaappia. Auttaa sitä asiakasta rakentamaan oman näköinen omiin tarpeisiinsa sopiva se oma vaatekaappi. Sen lisäksi meillä on tämmöistä pientä korjauspalvelua aloitettu tuolla Helsingin toimipisteessä, neuvontaa, ja nyt sitten ihan uutena, niin kun saatiin avattu nyt koronan aikana tämä meidän verkkokauppa, niin sinne ollaan luotu tämmöisiä koulutuksia ja niin kuin stylauspalveluita, ja mitkä niin kuin tähtää nimenomaan siihen kestävään pukeutumiseen. Ja sen lisäksi tehdään paljon vaikuttamistyötä erilaisten hankkeiden kautta. Tänään nyt keskiössä, kuten otsikin oli, yhteinen vaatekaappi kestävää kuluttamista, niin on tämä vaatelainaamo. Ja siinä on siis bisnesideana se, että me myydään puolen vuoden pituisia jäsenyyksiä meidän vaatekirjastoon. Eli se toimii niin kuin kirjasto, mutta siellä lainataakin vaatteita omiin tarpeisiin tai omin fiilisten mukaan. Me myydään eri kokoisia jäsenyyksiä, koska ihmisillä on hirveän erilaisia pukeutumistarpeita. Toiset haluaa lainata joutsenen ihania untuvatakkeja talvella ja etätyöskentelyyn jotain ihania college-housuja ja pehmeitä neulepaitaa. Toinen haluaa lainata paljettimekkoja joka viikonlopulle. Meillä on hirveän erilaisia tarpeita ja odotuksia tähän palveluun. Ja se menee se jäsenyys sillä tavalla, kun on hommannut jäsenyyden, niin siellä vaatelainaamossa fyysisesti asioidaan viikon ja 2 välein. Lainataan vaatteet, käytetään niitä, huolletaan kotona ja sitten tullaan palauttamaan ja lainataan uudet. Tässä on vielä selkeytetty sitä, eli miten se toimii. Eli meidän pienin ostoskori, meillä on tämmöisiä omia rahayksikköjä ja tästä pisteet, niin jos ostaa sen pienimmän tuon 100 pistettä sisältävän jäsenyyspaketin, niin joka kerta kun asioi meillä, niin saa lainata vaatteita kerrallaan sen valitsemansa ja maksamansa jäsenyysostoskoripaketin perusteella. Jees, eli kuten otsikossakin sanottiin, tai väitettiin, että tämä yhteinen vaatekaappi edistää kestävää kuluttamista, oikeastaan siinä on 2 eri näkökulmaa, että millä tavoin, ja mä haluaisin ne avata nyt teille. Eli yksi meidän tavoite on sillä yhteiskäytöllä maksimoida se yhden vaatteen käyttökerrat. Ja sitten toisaalta 2, me halutaan sillä meidän jäsenyyden aikana totuttaa kuluttajia toimimaan kestävämmin pukeutumisen saralla. Ja nyt mä avaan nämä. Ensin mennään tuohon 1, eli vaatteiden käyttökertojen maksimoiminen. Miten me se tehdään? Niin 1 on se, että mistä ne vaatteet tulee. Me tehdään aika paljon yhteistyötä kotimaisten vaatesuunnittelijoiden kanssa ja ostetaan esimerkiksi sellaisia vaatteita jotain suunnittelijoiden varastoihin ja studioille kertynyt. Ne voi olla esimerkiksi jotain edellisten mallistojen viimeisiä myymättömiä kappaleita, ne voi olla jotain kakkoslaatuja protoja, ne voi olla jotain käytettyjä näytöskuvausvaatteita, missä on jotain. Eli sellaisia vaatteita, mitä on ehkä vaikea myydä, ja suunnittelija ei halua mitään mittavia alennuskampanjoita pitää, niin tarjoavat mielellään sitten meille näitä vaatteita. Ja ne on usein vielä sellaisia vaatteita ehkä, että ne ei ole just niin hyvin mennyt kaupaksi, mutta useimmiten ihmisillä on erilainen, ne haluaa ostaa erilaisia vaatteita, kun he haluavat lainata. Eli usein on niitä vaatteita, jotka juuri sopii hyvin siihen lainaamiseen. Eli ehkä pikkasen spesiaalempeja kuin mitä ihmiset ostaisi itsellensä. Sitten me hankitaan mahdollisimman laadukkaita vaatteita, eli se, että niiden vaatteen pitää ensinnäkin tuottaa meille rahaa, koska niiden pitää kestää aika monta kertaa, jotta me saadaan meidän sijoittama raha niistä takaisin, niin niiden pitää kestää sitä käyttöä ylipäätänsä, eli materiaalilta pitää olla laadukkaita ja pitkäikäisiä vaatteita myös ulkoisesti, että ne on kiinnostavia vielä useammankin vuoden päästä. Lisäksi me hankitaan jonkun verran vintagia, jos mä jossain kirpparilla törmään ja näen jonkun helmivaatteen, niin sieltäkin kautta niitä tulee. Maksimoidaan näitä käyttökertoja vaatteille sillä, että opastetaan niitä meidän asiakkaita huoltamaan lainavaatteita. Eli aina kun asiakas lainaa, me kerrotaan, miten se kuuluu huoltaa. Ja siinä on toki myös se ajatus, että kun asiakkaat oppii huoltamaan meidän vaatteita, he oppivat huoltamaan myös omia vaatteita.
Me korjataan tosi paljon niitä meidän yhteisvaatteita. Osa vaatteet esimerkiksi kainalosta saattaa alkaa aukeilemaan, niitä sitten korjaillaan. Tai sitten esimerkiksi tuossa just viime viikolla niin värjäsin mustia haalistuneita vaatteita ja ne sain mielettömiä kiksejä sillä, että sain tarjottu niillekin vaatteille taas valtavasti lisäkäyttökertoja sillä. Sitten me kierrätetään näitä meidän vaatteita toimipisteestämme toiseen, jolloin me voidaan tarjota niille meidän asiakkaille uutuuden viehätystä niillä samoilla vaatteilla vuosikausia. Ja musta se on tosi hauska nimenomaan nyt tässä, kun Järvenpäästä joku vaate lähtee Turkuun kiertoon, se lähtee sieltä Tampereelle, se käy Jyväskylässä ja Helsingissä, kun se tulee takaisin Järvenpäähän, niin siinä on saattanut mennä pari vuottakin aikaa, ja sitten se tuntuu jälleen uudelta näille meidän järvenpääläisille asiakkaille. Ja sitten siellä myymälässäkin me vähän huijataan asiakkaita, vaihdetaan ihan tietoisestikin järjestyksen logiikkaa, koska niin se vaan on, että joku vaate jää jossain tietyllä tavalla aseteltuna, niin ei herätä ehkä joissain ihmisissä kiinnostusta, mutta kun sen jotenkin laitat uuteen valon myymälässä toiselle paikalle, niin se saattaakin vaikuttaa mielenkiintoiselta. Ja sitten kun vaate on lainauskelvoton, niin joko me myydään meidän oman second handin kautta niitä vaatteita sellaisille asiakkaille, ketkä niitä on rakastanut lainailla. Tai sitten meillä on nyt tämä uusi ollut, että me ollaan tehty uusia tuotteita, eli esimerkiksi jostain kivoista printtikankaista, jotka on ollut ihan suosikkeja, ja meidän jäsenillä on syntynyt paljon tunnesidettä joihinkin vaikka mekkoihin, niin ollaan tehty donitseja, jolloin sitten se asiakkaasta on tuntunut tosi kiva, että saa niinku ikään kuin palasin vielä siitä mekosta niin omaan talteen ja saa käyttää sitä hiuksissa. Sitten tämä toinen näkökulma, eli kuluttajatottumusten muuttaminen. Eli useinhan se lähtötilanne on tämä kaunis kuva tässä, en tiedä onko sen näköinen kuin teidän vaatekaapit, mutta tämä oli joskus, tämän näköinen oli mun omakin vaatekaappi silloin, kun aloin perustaa tätä mun yritystä. Eli vaatekaapit pursuilee, mutta usein on fiilis, että ei ole mitään päälle pantavaa. Eli meillä kertyy monista eri syistä niin vaatteita, mitä me käytetään ehkä kerran tai kaksi, ja sitten se muuttuu semmoiseksi kaaokseksi ja sieltä ei enää löydä mitään. Niin ehkä tämä vaatelainaamo palvelee vähän eri tavalla kuin se, joka on jo tässä ikään kuin tavoitetilassa. Eli että oma vaatekaappi on harkittu, laadukas, ajaton ja yhteentoimiva kokonaisuus. Se on se, mihin me halutaan, että meidän asiakkaat oppii lainaamalla. Ne lainaa erilaisia materiaaleja, erilaisia malleja ja siinä samalla pohtii niin kuin sitä, että mitkä näistä on oikeasti sellaisia, että mä sain sen ilon, kun mä sain sen siitä kertalainauksesta ja mikä oli niin hyvä lainavaate, että mähän käytin sitä aamusta iltaa eri tilaisuuksissa viikonloppuna töissä ja se rimmasi täydellisesti oman vaatekaapin kanssa. Silloin voit alkaa jopa harkitsemaan, että kannattaisiko se semmoinen vaate ostaa omaksi. Ja samalla meidän jäsenet tulee tutuksi tietysti laadun kanssa tuntemaan sitä laatua. Ja kun se oma tyyli on hallussa ja sä voit luottaa johonkin vaatemerkkiä sen laatuun, niin sä uskallat sijoittaa jopa se 250 € siihen vastuullisesti tehtyyn neuleeseen. Eli pähkinänkuoressa, eli tämä vaatelainaamo voi toimia työkaluna kestävän pukeutumisen opetteluun, tai sitten jos se kestävä pukeutuminen on jo hallussa, niin silloin se mahdollistaa sen, että sä voit käydä fiilistelemässä ja lainamassa sellaisia vaatteita, mitä sä tiedät jo. Mäkään esimerkiksi pastellinsävyjä ostaisin ikinä omaan vaatekaappiin, mutta mulla tulee monesti keväisin semmoinen fiilis, että vähän minttua tai persikkaa pitäisi saada. Niin se on tosi siistiä, kun sen voi käydä lainaamassa ja ihastuttaa ihmisiä ja ilostuttaa myös itseänsä. Tässä on vielä pikaisesti tämä kierto, että miten tämä meidän vaate kulkee täällä meidän toimipisteissä ja muuten. Tuossa onkin alanurkassa toi Next Step Going Online. Toivottavasti pian tapahtuu se. Jäsenkyselyistä. Just tehtiin uusi jäsenkysely, missä 92% vastaajista oli sitä mieltä, että vaatepuulla on positiivinen vaikutus vaateteollisuuden suuntautumiseen kohti kestävämpää kehitystä. 82% kokee, että vaatepuun ansiosta he pukeutuvat nykyisin vastuullisemmin kuin ennen.
Tämä on sitten vähän vuoden takaisesta kyselystä. 88% vastaajista kertoo ostaneensa vähemmän turhia vaatteita, 58% kertoo oppineensa ymmärtämään paremmin vaatteiden huollon merkityksen, 58 vastaajista kertoo oppineensa ymmärtämään paremmin, mistä kotimaisen laadukkaan vastuullisen tuotteen hinta muodostuu. Ja 45% kertoo ostaneensa vaatepuun kautta tutuksi tulleiden merkkien vaatteita enemmän myös omaan käyttöön. Kiitos. Aivan mahtava esitys. Isot kiitokset Soile-Maria. Todella kiinnostava konsepti. Nyt me tietysti toivotaan täällä näin kuumeisesti, että miten me saataisiin Päijät-Hämeeseen samanlaista toimintaa. Sitten meillä on aika sukeltaa sisään tekstiiliteollisuuden systeemiin. Kirsti Kura LAP-ammattikorkeakoulusta antaa meille kokonaiskuvan tekstiiliteollisuuden haasteista. Ole hyvä, Kirsti. Olen tosiaan Kirsti Kura LAP-ammattikorkeakoulusta ja toimin projektipäällikkönä 2 tekstiilihankkeessa. Täällä on mainittu tuo Telaketju-hanke ja sitten tässä Phoenix-hankkeessa, joka on tämmöinen enemmän tutkimushanke, jossa tutkitaan tekstiiliteollisuuden systeemisiä haasteita. Omasta mielestäkin ajattelin, että täällä on tullut hirveästi ratkaisuja tähän haasteeseen. Mun mielestä se on tosi kiva, koska tässä mun esityksessä on vasta niistä haasteista. Mutta että mitä se käytännössä tarkoittaa, että tämä on semmoinen aika iso sananrää, systeemiset haasteet, niin yritän vähän avata sitä. Eli tässä on nyt aika monimutkainen kuva. Lähdetään täältä alusta. Tässä on tosiaan mikro-, meso- ja makrotasoja, eli ehkä eniten ihmistä, kuluttajaa lähellä on nämä mikro- ja mesotasot, ja sitten tietysti niistä niin kuin näkyy, niin nuolia tulee ja menee tuonne makrotasolla, jossa sitten ollaan siellä systeemisissä haasteissa ja toiminnoissa. Mutta jos lähdetään tosiaan tuosta ihan alusta, niin tässäkin on tullut esille, että muoti on niin kuin osa identiteettiä, että siellä halutaan ilmaista itseään, ja aika paljon se pikamuoti on sitten ollut se, joka on niin kuin tullut sitä kautta, että halutaan paljon, halutaan halvalla ja halutaan niin kuin koko ajan uudistua. Ja nykyäänhän tosiaan on tiedossa, että rahaa käytetään vähemmän, mutta vaatteita ostetaan kappaleittain enemmän. Mutta mikä se on sen hinta sitten, eli ollaan silloin täällä tasolla, että meillä on tämä pikamuoti, jota ihan pidetään liiketoimintamallina. Ja tämä ei tarkoita sitä, että se olisi vaan tällaisten niin sanotusti pikamuotiketjujen liiketoimintamalli, vaan sitä kyllä esiintyy ihan niin kuin kaiken tasoisissa. Ja mihin se johtaa? Niin useasti tuotantohalvan työvoiman maissa. Tässä on iltapäivän aikana kuultu, että siellä tulee sitten ihmisoikeusrikkomuksia, vettä, kemikaaleja, tämmöisiä ongelmia, jotka on sitten niitä tällaisia niin kuin ulkoisvaikutuksia, jotka ei näy hinnassa, ne meneekin tästä niin kuin ulos. Eli me päädytään tänne, että miksi meillä on sitä pikamuotia ja alhaisia hintoja, niin niissä hinnoissa ei ole tämä osuus mukana. Ja silloin kun meillä on alhaisen hinnan olevia vaatteita, niin tulee niitä mielitekoja ja mielijohteita, eli tässäkin on puhuttu iltapäiväaikana siitä, että onko se, että me halutaan, tarvitaan vai tekeekö mieli ostaa, niin ollaan taas tämän kysymyksen äärellä. Ja monesti sitten, kun ostetaan hetken mielijohteesta, niin ne on monesti saattaa olla myös näitä hutiostoksia, joista tuossa Soile-Mariakin puhui, miten siihen voidaan vaikuttaa. Ja silloin meille syntyy jätettä, jolle sitten tällä hetkellä on loppujen lopuksi vielä aika alussa ollaan sen hyötykäytössä, ja että uusia käyttää kyllä, eli vaatteena sitä tapahtuu, mutta maailmassa on se on tosi pieni osa, mitä loppujen lopuksi sit saadaan kierrätykseen, että tosi paljon poltetaan ja sitten monesti ihan dumpataan. Sitten täällä on tosiaan päästään tänne kierrätysvähäistä, ja sitten tuossa Anna-Riinan esityksessä tuli niitä, että mitä niitä on niitä kierrätyksen haasteita ja mitä kautta se tuotesuunnittelija pystyy niihin vaikuttamaan. Eli sitten ollaan näissä kysymyksissä. Ja sitten yksi puoli on se, että mikä estää kierrätystä, niin on tämä vaatteiden huono jäljitettävyys. Eli tässä ollaan siinä tuotantoketjussa, niin kuin
hankintaketjun läpinäkyvyydessä, että sitä kanssa entistä enemmän haastetaan ja paljon yritykset on jo lähtenytkin sitä, että sitä avataan sitä ketjua, jota kautta sitten tiedetään esimerkiksi siitä tuotteesta, että mitä siinä on, että esimerkiksi kemikaalit on sellaisia, että jos me ei tiedetä jossain tekstiilituotteessa, että siellä on vaikka jotain kemikaaleja, niin se saattaa olla ja yleensä onkin este sille kierrätykselle, että kuitenkin pitää mennä niin kuin varmaan päälle, että sitten niissä kierrätystuotteissa ne ei saa olla haitallisia. Tässä on tosiaan niin kuin paljon asiaa yhdessä kuvassa ja mulla ei ole aikaakaan niin paljon tämän enempää käsitellä, mutta mä toivon, että saatte tästä jonkinlaista yhteenvetoa tälle iltapäivän sessiolle, että kaikista palluroista on puhuttu enemmän muissa esityksissä, tämä sitten kokoaisi sitä. Mutta systeeminen haaste, se on sitä, että niitä haasteita on monella tasolla ja hyvin moni pystyy siihen vaikuttamaan ja sitten pitää olla tietoinen, mitä se kaveri tekee. Mutta että kun se kokonaissuunta on kestävämpään, vastuullisempaan suuntaan, niin silloin niitä haasteitakin saadaan pikkuhiljaa ratkaistua. Mutta yhteistyötä ja aktiviteetteja tässä tarvitaan. Tässä lyhyesti isosta aiheesta. Loistavaa, Kirsti, tästä ison kuvan maalaamisesta. Tämä on tosiaan aika haasteellinen setti, eikä ihan niin yksioikoista todellakaan. Nyt meillä on tullut viimeisen esityksen aika. Miten jokainen meistä voi osallistua kiertotalouteen? Marjut Villanen Lab-ammattikorkeakoulusta valottaa tätä teemaa meille. Ole hyvä, Marjut. Marjut Villanen ja tällaisesta hankkeesta kuin CESI, eli Citizen Involvement in Circular Economy Implementation. Tässä hankkeessa ollaan 3 tasolla. Pyritään saamaan kansalaisia osallistumaan kiertotalouteen ja jakamistalouden toteuttamiseen. Tämä CESIn rahoittaa tällainen kuin Interreg Europe EUsta. Ja me lisätään tietoisuutta kiertotaloudesta ja me halutaan korostaa sitä, että kansalaisten sitoutumisella on todellakin merkitystä. Niin kuin me ollaan tänään tässä kuultu tämän tekstiiliaiheen ympärillä, niin se, miten me kansalaisena kulutamme, miten me kierrätämme ja miten me hoidamme tekstiilejä, niin sillä on merkitystä ja sillä voidaan saada isoja asioita aikaiseksi. Ja sen takia me siis CESissä kannustetaan kansalaisia omaksumaan näitä tällaisia kestäviä kulutustottumuksia ja kestäviä käyttäytymismalleja. Yhteiskäyttö, niin kuin nyt esimerkiksi Vaatepuun tämä vaatelainaamo, tuotteen elinkaaren pidentäminen, korjaamisen, uudelleenkäytön, uudelleenvalmistuksen kautta, kunnostamisen kautta, kunnossapidon kautta, mistä me ollaan tässä tänään kuultu useita hyviä esimerkkejä. Ja tietenkin se jätteiden vähentäminen on aina kanssa tärkeä asia, energian säästö jo siellä tuotantoprosesseissa, mutta sitten myös kotitalouksissa ja tällainen kestävä kiertotalousajattelu. Nämä kaikki kuuluu CESin aihepiiriin ja näistä halutaan puhua enemmän, halutaan kannustaa ihmisiä tähän suuntaan. Toimitaan oikeastaan niin kuin jopa 3 tasolla. Me toimitaan tällä kansalaisten tasolla, eli halutaan herättää huomiota, halutaan kiinnittää huomiota, mutta me ollaan myös sitten tällaisella politiikkatasolla. Meillä on tarkoitus myös CESissä saada aikaiseksi sitä, että alueelliset strategiat, alueelliset ohjelmat päivittyvät sitten sen mukaisiksi ja sen näköisiksi, että ne tukee kansalaisten osallistumista kiertotalouteen ja jakamistalouteen. Ja meillä on täältä Suomesta mukana, Päijät-Hämeestä mukana Päijät-Hämeen liitto. Ja täällä olikin jo Maarit ja Johanna esiteltyinä. Ja sinänsä niin kuin Päijät-Hämeen liitto on meille äärimmäisen tärkeä kumppani, koska että me saadaan se ohjelmatasolle tämä työ ja tämä toiminta, niin meillä pitää olla ohjelmatason toimijoita. Ja siksi tämä Päijät-Hämeen liitto on meille tärkeä kumppani. Me päästään tekemään sitten ihan niin kuin alueellisia strategioita Päijät-Hämeen liiton kautta. Mutta meillä on Euroopassa muitakin tärkeitä kumppaneita. Meillä on Belgiasta, Espanjasta, Ranskasta, Tsekeistä ja Bulgariasta hankekumppanit. Ja heidän kauttaan me sitten saadaan kuulla lisää, miten eri puolilla Eurooppaa tätä kestävää kehitystä ja tällaista ohjelmatason työtä tehdään, saadaan hyviä käytänteitä sieltä. Vielä tässä näin kun lopuksi sanoa teille sellaisia, että kun te mietitte sitä,
että minkälaisia kierto- ja jakamistaloutta edistäviä toimenpiteitä hoidatte omassa perheessä, omassa kotitaloudessa, naapurustossa, asuinalueella, ehkä omassa kaupungissa, minkälaisia hyviä käytäntöjä on kunnasta, maakunnasta, niin me mielellään kuullaan näistä. Sesin tämä 3. asia on jakaa näitä hyviä käytäntöjä Euroopan muihin kolkkiin, Euroopan Interreg Europein muihin maihin, joissa samanlaisia hankkeita toteutetaan. Ja tietenkin ihan meille itsellekin, jos joku tietää omalta asuinalueeltaan hyvän käytännön, jolla tätä meidän SESin aihepiiriä viedään eteenpäin, niin antakaa meille ihmeessä vinkki, sillä niitä me halutaan kuulla, että me saadaan edistettyä sitten sitä työtä ihan täällä Päijät-Hämeessä, Suomessa ja Euroopassa. Ja jos haluatte tietää lisää meidän SESI-hankkeesta, meillä on tällainen interregeurope.eu/SESI on meidän nettisivut. Ja sitten meillä on Twitterissä tili, Instagramissa ja Facebookissa tili, että tervetuloa seuraamaan meitä, tykkäämään meistä, jakamaan meille hyviä käytäntöjä ja keskustelemaan kanssamme. Ei mulla tässä SESistä muuta ole. Kiitos teille kaikille paikallaolosta. Kiitos siitä, että olette mukana tämän aihepiirin toiminnassa. Aivan mahtava tilaisuus. Toivottavasti nautitte yhtä paljon kuin me täällä lähetysstudiossa. Tämä oli todella hienoa, että me saatiin tämä tilaisuus onnistumaan näin, koska tämä piti alun perin olla ihan live-versio, mutta näin tästä tuli kuitenkin hyvä webinaari. Oikein mahtavaa kesän odotusta kaikille ja hyvää jatkoa. Meidän lähetyksemme päättyy tällä kertaa täältä. Kiitos paljon.